Oikein hyvää kuuraista lauantai huomenta. On 17.10.2025 ja 4 astetta oli tuossa aamusella pakkasta, oli aika kuurainen venekki. Nyt aurinko nousi, niin alkaa pikkuhiljaa sulattelemaan paikkoja, mutta päivän teemana totta kai isoa syksyhaukea löytää ja oli tarkoitus aamusella huokasta uudelle järvelle. Kävin tuossa kesemmällä siellä, mutta oli sen verran vähän vettä, että pystynyt laskemaan venettä, mutta nyt sillä olisi ehkä pystynyt laskemaan, mutta rajallinen on tämä valosaan aika tähän vuoden aikaa ja tein päätöksen ja lähdin HK Openi aloitusjärvelle ja tiedän, että tässä on isoja kaloja ja jos tässä nyt ei munita nyt ihan koko päivä, niin oli tarkoitus vielä käydä toinen järvi pyöräyttämässä tänään. Mutta nautin tähän hienosta lokakuun päivästä ja otetaan kuksasta kahvia, ei kuksesta kun kuksesta. Noin. Ei kun tervetuloa seikkailuun, katsotaan miten käy. On kiinni. Ja se. Mennäänkö metrin 20? Aika pitkä kala. Katsotaan. Siinä on mamma. Mamma. 109. Yes. Sinnekö meni? Siinä olisi metri kalaa. Ihan venne alle. Ole ihan venne alle taas.
hyvä kala. On hyvä kala tämäkin. Paksulle näyttää. Lähti tulemaan. Kiinni. Semmonen reissu. Meni pimeän puolelle taas rupesi löytymään sitten kalaa rupesi olemaan yksi lahtialue. Aivan törky täynnä täkyä ja ajattelin, että minkä takia ei isompaa petokalaa näyttää, siinä pakko olla, ja sittenhän sitä rupesi löytymäänkin. Ja sieltä 109 ja 98 hauki, ja sitä rupesi hämärtää sen verran. Ei otsovalo vaan mukana, eikä veneissä hyviä valoja, niin se näytti, että siinä olisi pohjassa ollut muutakin ja useampikin kalaa siinä kun luotasin, mutta rupesi pimeä tulemaan. Sitten kävin ihan siellä selkävedellä äkkiä pyörähtämässä 15 metriä alla vettä, niin julman pitkän kalan löysin sieltä, mutta ei vaan pystynyt olosuhteiden takia niin jatkamaan enää. No hyvä, että sinne jäi. Tietää, tämä oli Houkko Openi syksy 2025, niin aloitusjärviä tiesi oikeasti siellä iso kala on, ja nyt niitä alkoi löytymään. Mut seuraavan kertaan ne ottaa siellä, ja katsotaan, jos saan tämän jossakin vaiheessa YouTubeen purkitettua. Olisi ensimmäinen YouTube-pätkä. Ei mikään hyvää, mutta jotakin kuitenkin. Semmoista, mutta palaillaan asiaa ja jos päästäisiin taas kalastuksen merkeissä riehumaan tonne vesille. Huomenna oli tarkoitus käydä vielä tuossa yksi järvi tsekkailemassa. Sieltä viime viikolla 124 sai. Mä luulen, että siellä löytyy varmaan vielä samanmoisia, jos ei isompiakin, mutta joutuu tekemään töitä niiden eteen. Palataan asiaan. Moro!